joka ei loukkaannu minuun. Jeesuksen todistus Johannes Kastajasta. Kun Johanneksen lähettämät miehet olivat menneet, Jeesus rupesi puhumaan kansanjoukoille Johanneksesta. Mitä te lähditte erämaahan katsomaan? Ruokoako, jota tuuli huojuttaa? Vai mitä lähditte katsomaan? Hienoihin vaatteisiin pukeutunutta miestäkö? Ne, jotka pukeutuvat koreisiin vaatteisiin ja elävät ylellisesti, ovat kuninkaiden linnoissa. Vai mitä sitten lähditte katsomaan? Profeettaako? Juuri niin. Minä sanon teille, hän on enemmänkin kuin profeetta. Hän on se, josta on kirjoitettu. Minä lähetän sanansaattajani sinun edelläsi. Hän valmistaa tien sinun eteesi. Minä sanon teille, ei ole naisista syntyneiden joukossa ketään suurempaa kuin Johannes, mutta vähäisin Jumalan valtakunnassa on suurempi kuin hän. Ja koko kansa, kaikki jotka häntä kuulivat, publikaanitkin, tunnustivat Jumalan olevan oikeassa ja antoivat kastaa itsensä Johanneksen kasteella. Mutta fariseukset ja lainoppineet hylkäsivät suunnitelman, joka Jumalalla oli heitä varten, eivätkä ottaneet Johannekselta kastetta. Mihin minä siis vertaisin tämän sukupolven ihmisiä? Minkä kaltaisia he ovat? He ovat kuin lapset, jotka istuvat torilla ja huutavat toisilleen. Me soitimme teille huilua, mutta te ette tanssineet. Me veisäsimme itkuvirsiä, mutta te ette itkeneet. Johannes Kastaja on tullut, hän ei syö leipää eikä juo viiniä, te, hänessä on riivaaja. Ihmisen poika on tullut, hän syö ja juo, ja te sanotte, katsokaa syömäriä ja viininjuojaa, publikaanien ja syntisten ystävää. Mutta viisauden tunnustavat oikeaksi kaikki viisauden lapset. Fariseus ja syntinen nainen. Eräs fariseus pyysi Jeesusta syömään kanssaan, ja hän meni fariseuksen kotiin ja asettui aterioimaan. Siinä kaupungissa oli nainen, joka eli syntisesti. Kun hän sai tietää, että Jeesus oli aterioimassa fariseuksen talossa, hän toi mukanaan alabasteripullon, joka oli täynnä tuoksuöljyä. Hän asettui itkien Jeesuksen taakse jalkopäähän ja alkoi kyynelillään kastella hänen jalkojaan. Sitten hän kuivasi ne hiuksillaan, suuteli niitä ja voiteli ne tuoksuöljyllä. Mutta kun fariseus, joka oli kutsunut Jeesuksen, näki sen, hän ajatteli, jos tämä mies olisi profeetta, hän tietäisi mikä ja millainen on tuo nainen, joka häneen koskee, että nainen on syntinen. Silloin Jeesus sanoi hänelle, Simon, minulla on sinulle jotakin sanottavaa. Hän vastasi, sano opettaja. Eräällä rahanlainaajalla oli kaksi velallista, toinen oli velkaa 500 denaaria, toinen 50. Kun heillä ei ollut millä maksaa, hän antoi molemmille velan anteeksi. Kumpi heistä siis rakastaa häntä enemmän? Simon vastasi, luulisin, että se, jolle hän antoi enemmän anteeksi. Jeesus sanoi hänelle, oikein sinä ratkaisit. Naiseen päin kääntyen hän sanoi Simonille, näetkö tämän naisen? Kun tulin kotiisi, sinä et antanut vettä jaloilleni, mutta tämä kasteli minun jalkani kyynelillään ja kuivasi ne hiuksillaan. Sinä et antanut minulle suudelmaa, mutta tämä ei ole lakannut suutelemasta jalkojani siitä asti, kun tulin sisään. Sinä et voidellut päätäni öljyllä, mutta tämä voiteli jalkani tuoksuöljyllä. Sen tähden sanon sinulle, hänen paljot syntinsä on annettu anteeksi, ja sen vuoksi hän rakasti paljon. Mutta se, jolle annetaan vähän anteeksi, rakastaa vähän. Sitten hän sanoi naiselle, sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Niin pöytävierat rupesivat puhumaan keskenään. Kuka tämä on, joka antaa syntejäkin anteeksi? Mutta Jeesus sanoi naiselle, sinun uskosi on sinut pelastanut. Mene rauhaan.